Hello, hello! Siitä lähtee tämän viikon viisasteluklubi, mutta ennen kuin esittelen tämän viikon vieraat, niin muistutan, että tätä kanavaa voi tukea patreon.comissa. Siellä on 3 eri jäsenyyttä, 3, 5 ja 10 euron ökyjäsenyys, jonka mukana tulee sananvapautta perkele kangaskassi, sitten joskus kun saan tämän toimituksen itselleni fyysisesti käsiin. Mutta viikon viisasteluklubi on täällä nyt kokoontuneena, ja niin kuin aina, niin klubin jäseneksi pääsee, jos on aina oikeassa. Ja niin uskomatonta kuin se onkin, niin tällä kertaa meillä on uusi jäsen. Tervetuloa, Katleena Kortesuo. Suuret kiitokset. Eikö ole suuri kunnia päästä tällaiseen klubiin, jonne pääsee vain, jos on aina oikeassa? Kyllä, tätä on testattu jo 45 vuoden ajan ja yhtään virhettä en ole vielä tehnyt. No niin, hyvä, hyvä. Ja sitten vakiojäsen Tere Sammalla. Kerta kaikkiaan, kiitos. Mukava olla täällä All Female-paneelissa. Tällä kertaa näin, joo. Lähdetään liikkeelle. Siis ensinnäkin nyt kukaan ei varmaankaan ole voinut missata tätä hallituksen ympärillä pyörivää kohua, jossa tämä liittyy siis musiikki- ja kulttuurialaan. Ja Sanna Marin, tai siis hallitus oli tehnyt leikkauksen kulttuurialaan kohdistuen 18 miljoonaa, mutta ei halunnut julkistaa tätä tietoa ja kutsui kulttuurialan sitten kanssaan bailaamaan kesärantaan, ja siitä nousi kamala mylläkkä ja kohu, joka sitten eskaloitui lopulta siihen, että he päättivät perua tämän 18 miljoonan euron leikkauksen, joka ihan tarkalleen ottaen muuten ole leikkaus, vaan se on ainoastaan veikkausvoittovarojen alenema, mutta puhutaan nyt leikkauksesta. Ja sitten tämän seurauksena Sanna Marin twiittasi lopulta, että sanon nyt suoraan, että SDP vastustaa tätä leikkausta. Mm-hmm. Ja tästä sanon nyt suoraan twiitistä lähti valtava meemivyöry käyntiin. No, mä ajattelin, siis kaikki yksi toisensa jälkeen twiittasi, mitä he haluavat sanoa suoraan. Ja mä ajattelin, että nyt meillä on paikka sanoa suoraan kullakin. Otetaanko semmoinen kierros, että kukin sanoo suoraan, mitä ikinä haluaa? Passaa oikein mainiosta. Kenestä lähdetään liikkeelle? Onko Katleenalla jotain sanottavaa? Joo, sanon nyt suoraan, että hämeenlinnalaisiin kohdistuvat leikkaukset ovat vääriä ja hämeenlinnalaiset ansaitsevat enemmän määrärahoja valtiolta. Onko hämeenlinnalaisiin kohdistunut leikkauksia? Siis on. Ihan kauheita leikkauksia koko ajan. Epäinhimillisiä. Joo, ja meitä ei ole kutsuttu siis valtioneuvoston mihinkään juhliin. Mä oon siitä tosi loukkaantunut. Se on kyllä paha. Onko se niin kuin kylmäävää? On. Se on kylmäävää. Ja mulla on kuitenkin sellainen hämeenlinnalaisten verkosto, jonka puheenjohtaja mä olen. Joo. Eduskunnan verkosto hämeenlinnalaisia. Kyllä, kyllä. Ja meitä ei ole kutsuttu mihinkään. Te vastustatte varmaan tämmöistä epäinhimillisyyttä. Joo. Niin kuin leikkaus. Joo, kylmiä arvoja. Joo, kyllä. Tai kulukavennuksia. Vähän riippuen siitä, että kuka niin, niitä on tekemässä. Niin, nimenomaan säästöjen perumisia. Joo, okei. Onko Terellä suoraan sanottavaa? Joo. Sanon nyt suoraan, että tänä syksynä kovin death metal-bändi on kyllä aivan ehdottomasti Bolt Thrower, ja sanon myös sen suoraan, että olen kaiken hyvän puolella kaikkea pahaa vastaan. Tuossa muuten, että jos tulee kesäranta 2 bileet, niin Bolt Thrower voitaisiin ehkä kutsua sinne. Kerta kaikkiaan. Joo, kyllä. Sanotaan näin, että jos minä joskus olen pääministeri ja pidän kesärannassa musiikkibileet, niin siellä on vähän erinäköistä sarkkia. Sun pitää ensin uhata leikkauksilla. Joo, ja kyllä. Sitten, joo, näin, se. Itse asiassa kerta kaikkiaan, mikä mekanismi. Uhkaat leikkauksilla, saat artistit sun saunabileitten etkoille musiisoimaan. Kyllä. Paitsi että tässä tapauksessa se meni niin, että eivät he tienneet leikkauksista. Itse asiassa. Joo, se pitää aikatauluttaa oikein, mutta niin, sun pitää suunnitella leikkaukset, kutsua ne bileisiin ja sitten julkistaa. Se on se oleellinen homma. Näin just. Mutta eikö teoreettisesti, siis näistä leikkauksista tehtiin päätöksiä jo silloin kevään budjettiriihessä? Kyllä, mutta ei tiedetty, mihin se kohdistui. Mihin kohdistui, aivan totta. Joo, kyllä, että, kyllä. Tässähän meni, tarkalleen ottaen tämä meni niin, että oli päätetty leikata kulttuurilta 18 miljoonaa. Ja Sanna Marin halusi estää tämän tiedon leviämisen julkisuuteen. Mutta tästä oli tehty tietopyyntö eduskuntaan. Joku oli lähettänyt tietopyynnön, että mihin nämä leikkaukset kohdistuivat, joten heidän oli pakko julkistaa se. Ja tämä oli Antti Kurvisen argumentti sille, miksi hän aikoo sen sanoa, koska se tulee kuitenkin julkisuuteen. Aivan. Ja sitten hän julkisti sen. Ja tästä nyt on sitten Sanna Marin kielsi Antti Kurvista, että älä mene julkistamaan sitä, koska me ollaan perumassa nämä leikkaukset. Mikä henkilökohtainen puhelu oli tullut. Kyllä, joo, kyllä. Okei, no, mutta mennään siis, minä sanon nyt suoraan, että tämä hallituksen toiminta tähän saakka vaikuttaa täsmälleen samalta kuin Vesa-Matti Loirin Vesku-showssa Sketsi, jos muistatte aikoinaan, kun siinä mentiin sanomaan suorat sanat venäjälle. Aivan. Joo, siinä mentiin sanomaan täysin suorat sanat venäjälle. Mulla ei ole mitään mielikuvaa, mutta mä voin kuvitella, että ne sanat eivät olleet suoria. Siis aivan klassikko. Joo. Niin, tässä me nyt sitten niin kuin ollaan. Jaha. Ja ketkähän me tässä nyt sitten ollaan? Minä olen hallitusneuvos,
Ja tässä on maamme puolustusministeri. Ja mistähän maasta? Ettekö mistäkö maasta vai? Niin. No Suomesta tietysti. Miten niin tietysti? No siten niin tietysti, ettei kukaan mistään muusta vasta kuin Suomesta uskalla tulla sanomaan suoria sanoja. Ja herrat ovat nyt sitten tulleet sanomaan suoria sanoja. Niin, kyllä. Siis niin, että tuntuu. Mutta siis tämä oli se sketsi, eli sinne mentiin sanomaan aivan täysin suoraan, että nyt kyllä sanotaan niin suoraan, että ei ikinä kuullutkaan näin suoria sanoja, ne kyllä tulee ihan kohta ne suorat sanat. Ja tässähän on hallitus toimii näin, että ne ensin aivan suoraan sanat nyt kyllä leikataan, kunnes tulee pieni Twitter-paine, ja no emme sitten leikata. Yeah. Sori vaan. Ajattele, joo. Instakratia, somekratia, missä niinkö eniten Twitterissä tai Instassa huutavat saa tahtoiselle. Mutta siis tämähän on siis, tietäkö, joka someen tarttuu, se someen hukkuu. Siis pääministeri on lisännyt someen näkyvyyttä ja ollut yhä kivempi ja söpömpi ja lähestyttävämpi sitten somessa. Ja se tarkoittaa sitä, että mikä paine tulee somesta, niin se otetaan välittömästi huomioon. Joo. Totta kai, joo. Mutta hei, nyt ennen kuin mennään eteenpäin, niin tehdään semmoinen juttu, kun siis Samihan on ollut täällä tyypillisesti meidän kanssa viisastelemassa, ja hän on aina oikeassa, niin kuin tiedätte. Mm. Ja nyt tällä hetkellä hän on Britanniassa. Karkotettiin sinne, teki viime viikolla pienen virheen. Joo, tuo on hyvä syy myös, mutta hän on siellä oman tyttärensä häissä. Ja mä siis ajattelin, että kun hän on noin 70 miljoonan ihmisen kansan keskuudessa ainoana oikeassa olija, niin hän on varmaan hirvittävä paine saada sanoa, mistä hän on oikeassa, niin Sami on tällä hetkellä linjoilla, kuuluuko sinne Britanniaan? Hello, hello. Tämä noniin. Kuuluu asia sanoa näin. Hyvä. Mitäs siellä menee? No siis odottelin zombieta ja maailman loppua ja bensa pumpulla niin kuin murhia, mutta eihän täällä semmoista näy. Tosin täytyy kyllä sanoa, että päivittäistavarakaupoista puuttuu semmoisia ihan random itemeitä, kun vaikka kinkkua oli Sainsburysta loppuun, että näyttää sillä logistiikalta. Mutta sanon nyt suoraan sen, että onhan tämä nyt kulttuuripuoli hoidettu täällä niin kuin helvetisti paremmin kuin Suomessa. Kävin tuossa Mamma Mia -musikaalissa ja vähän drinksulla katto baarin tuolla luona ja siellä toimi koronatsekit hyvin ja oli semmoinen, tuli sanoisinko semmoinen niin kuin vapautunut olo, että jotenkin tuntuu, että täälläkin tämä homma on hoidettu parempi kuin Suomessa. Aika paradoksaaliselta kuulostaa, että tavallaan niin kuin vapauttaa enemmän, mutta sitten liha on loppunut kaupoista vähän niin kuin jossain sosiaalistisessa maassa. Joo, mutta siis oletko seurannut näitä Suomen kuvioita täällä Sanna Marinin ympärillä käyvää kulttuurikohua? Mä olen siis pöyristynyt ensin hallitus väärin ymmärtää asian ja sitten korjaa sen lisäämällä kulutusmenoja, siis aivan järkyttävää. Joo. Onko siellä muuten Britanniassa, onko tullut ihmiset moikkailemaan sua, kun ovat ehkä tietävät, että olet aina oikeassa täällä klubilla? Sattumalta itse asiassa naapuri käveli samassa hotellissa vastaan, että what are the odds of that? pienessä maailmassa. Joo, mutta onhan tämä, mutta sanoisin, että kyllä tässä niinku vähän maailma aukeaa, että semmoinen fiilis on, että back to the future, vai miten sanotaan. Joo, mutta se on siis, kun näin vasemmistolaisen hallituksen jaloista pääsee mihin tahansa muualle, niin se tuntuu aina vapaalta. Mm-hmm. Sanoisin, että ihan tuommoinen muutaman päivän trippikin tekee. Mutta tervetuloa takaisin sitten taas Sami tänne kunnon sosialismin kehtoon ylihuomenna, kun tuut, vai miten se nyt olikaan, niin. Näin se on. Joo. Ja pitäkää lippu korkealla ja odotan 100% oikeassa oloa. No niin, selvä. Palataan ensi viikolla. Hyvää Britannian lomaa. No niin, jätetään Sami sinne ja mennään me eteenpäin näissä asioissa. Eli oliko meillä vielä, siis tosiaan tämä kohu Sanna Marinin ympärillä, sehän sai taas mielettömät mittasuhteet tästä, mutta kyllä se oli päin persettä hoidettu suoraan sanottuna heille. Niin, no varmaan viestintäasiantuntijalla on tähän enemmän sanottavaa kuin kilpailevan puolueen poliitikolla. Mutta onhan se mielenkiintoista nähdä siis, tämähän on oikeasti hallituskriisi, mikä meillä nyt on käsillä, koska nythän me nähdään, että keskustalaiset, siis Saarikko pitää todella hyvin Kurvisen puolta. Saarikkohan antoi just haastattelun, jossa hän toteaa, että olen tässä yrittänyt ymmärtää, mitä pääministeri tahtoo. Mm-hmm. Että se nyt on, ei ole ehkä ihan kaikkein kilteimmällä tavalla sanottu aika suoraan. Kyllä joo. Tässä viestinnässä on aika teräviä puukkoja näkyy siellä rivien välissä tällä hetkellä. Ja jos mä olisin ministeri Kurvinen, niin mä ottaisin jo kohtuullisen henkilökohtaisesti sen, että asiasta on kuitenkin kevään budjettiriihessä tehty linjaukset, vastuuministeri esittää leikkauksia, on esitetty ministeriseurantaryhmälle, jossa on myös SDP-edustaja ollut. Tieto ei ole kulkenut niin kuin SDP-ministerille tai pääministerille, ja sitten tämä tulee tämmöisenä yllätyksenä, että
Voi vaan kysyä, että mitä ihmettä siellä tapahtuu. Se viestintä on täysin alkeellista tällä hetkellä. Joo, ja pääministeri ei ole yhtään kärryillä, mitä ollaan tekemässä ja mitä on tapahtumassa. Ahaa, kun siis mulla on se tieto, kumpi tässä nyt, miten tämä menee? Eli mulla on se käsitys, että oli päätetty leikata 18 miljoonaa kulttuurilta, ja tämä oli viisikon yhteinen päätös, että näin toimitaan. Se on budjettiriihessä päätetty asia. Se ei ole budjettiriihessä päätetty, vaan ne leikkaukset sitten vastuuministeri kohdistaa ne. Mutta silloin, kun tämä alkoi tämä juttu silloin tiistaina, niin mun nähdäkseni SDP-viesti ulospäin oli se, että he ei ole niin olleet tietoisia tästä asiasta. Ja sitten myöhemmin annettiin lausunto, jonka mukaan uusien tietojen valossa on sitten päätetty revisioida tätä päätöstä. Mutta joo, se, miten se on mahdollista, koska Sanna Marin on soittanut Antti Kurviselle, että älä julkista sitä tietoa 18 miljoonan euron leikkauksesta. Eli se ei voi pitää paikkaansa silloin väite siitä, että he eivät olisi olleet tietoisia, koska itse asiassa Sanna Marin tai hallitus sanoi, että he olisivat joka tapauksessa peruneet nämä leikkaukset. Että siitä on käyty keskustelua ja se on se syy, miksi Antti Kurviselle sanottiin, että älä mene kertomaan julkisuuteen, koska tätä ollaan joka tapauksessa perumassa. Ja se hälyttömyys siinä taas on se, että miksi ihmeessä päätetään leikkauksista, jotka sitten niin. Ja sitten kun vielä näiden leikkausten peruminen aiheuttaa sen, että entä sitten SOSTE, siis sote-puolen leikkaukset, koska yhtä laillahan veikkauksen määrärahat on pienentyneet siellä. Kyllä. Niin jos julkisesta metelistä me perutaan kulttuurileikkaukset, no sitten pitää perua sote-alan leikkaukset, sote-järjestöjen leikkaukset. Tämä on erittäin hyvä pointti, ja siis tähän limittyy silleen, että nyt näyttää, tai mun mielestä näyttää siltä, että kukaan ei oikeastaan tiedät, mikä on niin kuin totta ja mikä ei, mikä mun mielestä aika paljon alleviivaa sitä, että minkälainen tämän hallituksen viestintälinja on. Mutta sitten tähän bandwagoniinhan hyppäsi siis urheiluala, sosiaali- ja terveysala, kaikki kampanjoi nyt leikkausten poistamisen tai perumisen puolesta. Koska huutamalla ne saa peruttua. Jep, niin, ja läpi on jo saanut, siis poliisithan sai peruttua omat leikkauksensa, tiede sai peruttua omat leikkauksensa, kyllä. Nyt on vuorossa kulttuuri ja sitten varmaan siitä seuraa. Niin, urheilu ja sote-puoli. Joo. Tämä on absurdi. Mutta tämä on siis opportunismin ongelma. Yrität koko ajan kumartaa joka suuntaan, niin se ei mitenkään onnistu. Ja lopulta sä jo, siis ainut, millä sä voit sen sitten tehdä loputtomasti lisää velkaa, ja jakaa kaikille vaan hyvissä suin. Ja sitten tulee hyvä mieli kaikille. Kyllä. Niin, paitsi veronmaksajille, mutta niin, no, niin kuin sanottua, niin Suomessa on niin vähän nettomaksajia, me ollaan niin köyhiä, että suuri osa kokee olevansa kuitenkin saamapuolella, joten tämä on vähän niin kuin tämä sosialismin ongelma. Mutta on tämä niin hämmästyttävää, ja mun mielestä mä oon puhunut aika paljon johtajuusvajeesta tämän hallituskauden aikana. Jos me verrataan Sipilän kauteen, kaikki naureskeli Sipilän niin kakkaroille ja tämmöisille niin isoille linjauksille. Ja ok, että suomalaisessa niin media, tai sanotaan, että poliittisessa markkinassa tämmöiset työmarkkinauudistukset, kaikki oli isoja juttuja. Mutta niitä kuitenkin järjestelmällisesti painettiin koko ajan eteenpäin ja asioita saatiin aikaiseksi ja tuloksetkin oli niin nähtävillä ja mitattavissa. Mutta nyt tämä on just tämmöistä, että ei ole strategiaa, mikään ei tunnu ohjaavan hallituksen toimintaa, paitsi se, että mistä... Somepalaute. Ja se, että mistään ei saa leikata ja menoilla ei ole väliä. Et nythän esitettiin jo Mäkysen ja Marinin suulla tämä tämmöinen kummallinen jälkikäynnäsiläinen ajatus siitä, että menokehyksestä pitäisi luopua kokonaan, koska kyllä, se vihreän siirtymän... ikävästi rajoittaa kaikkia kivoja projekteja. Vihreän siirtymän toteuttamiseksi. mutta tähän tulee Hollannista kuulemma, että siellä on ruvettu ottamaan velkaa, kun saadaan negatiivisella korolla tällä hetkellä velkaa, niin on ruvettu ottamaan ja sitten investoidaan sitä kaikkiin hienoihin vihreisiin hankkeisiin. No mikä, sehän on aivan unelmatilanne demareille ja vasemmistolle tällainen, että jee, lisää velkaa ja syydetään se. Ja se logiikkahan on tässä se, että okei, että elokapina osoittaa mieltään tuolla, että maailma tuhoutuu ja tulevaisuuden sukupolvet täytyy pelastaa. No miten se pelastetaan? Otetaan helvetisti velkaa ja perustellaan kaikkia nämä vihreän siirtymän hankkeita, jotka sitten tulevat sukupolvet maksaa. Joo, siis tämä on nyt, kun meillä täällä studiossa tuolla minun kuopukseni katsoo, niin siis mä olen antamassa hänelle ihan järjettömät määrät velkaa hoidettavaksi. Jep. En tiedä, millä hän ne hoitaa. Musta tuntuu, että... Ei muuta kuin tsemppiä työelämässä. Hei, itse asiassa nyt kun meillä on viestinnän asiantuntija tässä, niin haluaisin kysyä, että jos pääministeri keskittää viestintänsä sosiaalisen median ja varsinkin aloittaa tämmöisen niin kuin damage control-kampanjan tämmöisellä lausahduksella, että sanon nyt suoraan, niin olenko ainoa, joka saattaa tulkita asian niin, että pääministeri ei aina puhukaan niin suoraan, kuin hän on ehkä aikaisemmin antanut olettaa. Ja hyvä pointti, ja hänellähän myös, oliko tämä get over it, tämmöinen lausahdus, joka aikaisemmin oli.
Mun mielestä se on surullista, että pääministerillä on nokittelun tarve somessa. Että hän niin kuin tulee ja sanoo, että get over it. Mä sanon nyt suoraan. Jotenkin mä en näe sitä johtajuutena. Mä näen sen semmoisella pinnallisena piikittelynä ja nokitteluna. Et kyllä mä nyt oon niin vähän fiksumpiakin ulostuloja nähnyt valtiojohdolta joskus. Joo, kyllä. Sitä jotenkin ajattelisi, että kun on niin vallan huipulla ja vaikutusvaltaisin poliitikko koko Suomessa, niin sulla on sen verran niin nahka jo parkkiintunut, että näet niin ihan pikkujutuista enää hätkää. Ja sitten tässä on se klassinen ylhäältä päin, ei lyödä alaspäin. Oikeasti pääministeri kantaa ihan halvatummoista vastuuta, ja sieltä jos aletaan niin piikittelemään muita, niin se on enemmän niin kuin, se on sitä kuin koulukiusa, se on koulukiusaajan toimintaa. No, mutta se ei ole niin, kato nöpön nuukaa silloin, kun vaikka muistan, kun mut nimettiin tuonne Liberaan sisältöjohtajaksi, niin siellä oli kaiken maailman puoluejohtajat ja kansanedustajat potkimassa niin hiekkaa kengille ja tuota, vetämässä puukkoa selkää. Se on toisille, se on vähän sallitumpaa, kun se on taas. Paitsi tämä kritiikki alkaa kuulostaa misogynialta. Kertakaa. Tässä mennään misogynian puolelle. Joo. Siis kun mä mietin tänään, että kun seurataan hallituksen toimintaa nyt tässä on tällaista poukkoilevaa ja somen perässä ryntäilyä, että mitä Twitterissä milloinkin satutaan sanomaan, niin tuli mieleen siis sitä, että tältä hallitukselta puuttuu munaa. Ja sitten mä rupesin miettimään, että hetken, onko tämä sovinismia vai onko tämä vaan fakta? Siis tavallaan monella tasolla oleva fakta. Mä haluaisin sanoa, että puuttuu munasarjoja. Joo, kyllä. Okei, joo. Se on ehkä paremmin sanottu. Mutta joo, siis puuttuu kykyä ajaa rationaaliset pohditut päätökset läpi. Mm. Että jos me reagoidaan jokaiseen somemyllyyn, me ollaan itse enää ollenkaan ruorissa. Niin, käytännössä ikävät päätökset. Että kaikki sellaiset, jotka herättää vastustusta, että rahaa on helppo jakaa kaikille, mutta sitten kaikki muu. Mutta tämä on vähän niin kuin viestinnän näkökulmasta herätellyt mua itse miettiin, että tässä puhuttiin, oliko viime viikolla siitä, joku analysoi niin poliitikkojen tämmöistä someviestintää ja sitä, kuinka vaikka pääministeri Marin on arkipäiväistänyt poliitikkojen niin some-esiintymistä ja hänellä on siellä henkilökohtaisia juttuja ja muita ja sitten on viisikon kesärantasauna, iltatsempit ja kaikkea muuta. Ja onko se sitten kuitenkin niin, että jos nämä rakennat sen imagos nimenomaan niin kuin imago edellä, eikä, tai tavallaan, että jos sun imago rakentuu sun someviestinnälle eikä sun tekemisille ja aikaansaannoksille, niin onko sä silloin poliitikkona riskeerannut sen oman tulevaisuuteen siinä, että sitten kun se somemylly lähtee pyöriin, niin olet täysin sen armoilla, että sulla ei ole enää sitä ammattiminää, joka suojelee sua semmoiselta typerältä niin kuin Twitter-hölinältä, vaan kun sun imago on siellä. Siis kuten sanottu, joka someen tarttuu, se someen hukkuu. Mm. Jos mä lähden toimiin somen ehdoilla, niin sit mä lähden toimiin ihan somen ehdoilla. Joo, mennäänkö seuraavaan aiheeseen? Eli siis otetaanko täältä, mä oon kirjoittanut tuonne ylös tämmöisen otsikon kuin vihreiden naisfasismi. Ja teremiestä oli liian voimakkaasti sanottu, mutta sanotaan se just sen takia. Sä sanoit sen. Minä sanoin sen. No, mutta siis tässä on kysymys siitä, että mä oon miettinyt sitä vihreiden, että feminismi ja kaikki se, että naisten puolella se on mielettömän iso trendi ja kukaan ei halua olla sitä vastaan. Mm-hmm. Ja sitten nämä niin kuin miehet niin havaitsevat, että tässä on niin kuin paikka, että nyt me pystytään, kun me vaan ollaan naisten puolella, niin me saadaan suosiota. Sitten ne hyppää vihreiden kelkkaan ja tajuaa muutaman vuoden kuluttua, että meidät kaikki on syrjäytetty tältä pois. Juuri siksi, että naiset vievät. Et siis tää, niinku, nyt ne saa maistaa sitä omaa lääkettään tässä, että okei, jos sä menet sellaiseen puolueeseen, jonka perimmäinen tavoite on ajaa naisten etuja, niin ei sinun etuja siellä kuunnella, no, se on naisten näin etuja. Näin se niin varmaan on. Niin siinä on riskinä se, että sukupuolessa tulee äänestyskriteeri. Joo. Ja sit jos naiseus on äänestyskriteeri, niin sit se on aika selvää, mitä mies jäsenille käy tai miesehdokkaille. Niin, eikö ekovaalien jälkeen ollut tutkimus vaan ennen sitä, että keille äänestäjille sukupuoli on kriteeri. Ja ymmärtääkseni nimenomaan vihreitten äänestäjille se oli niin kuin keskeisin kriteeri. Tai siis, että se pystyy vaikuttamaan siihen äänestyspäätökseen. Muilla se oli niin kuin merkittävästi vähemmän. Mutta tämä on kyllä mielenkiintoinen tämä vihreiden dynamiikka. Ja onhan totta kai kaikissa muissakin puolueissa on vaan sama, että puoluehegemonia määrittelee sen niin sanotun hyväksyttävän Overtonin ikkunan, minkä sisällä on niin kuin turvallista operoida siellä puolueen sisällä, ja silloin kun nää pysyt siinä, niin sun tie tavallaan ylöspäin on niin hirvittävän paljon helpompi. Et sitten jos nää oot siellä ulkokehällä tai sen ulkopuolella jopa, niin sut katsotaan jonkinlaiseksi radikaaliksi, jonka eteneminen vaikka sisäisissä hierarkioissa ja tuen saaminen niin äänestyksessä ja muuta on vähän vaikeampaa. Ja tietysti niin ei tämä nyt kellekään voi olla mikään
yllätys. Siis Jarkko Tontti on kirjoittanut jo mitä 2008, kun se oli sen jutun siitä vihreiden miesongelmasta. Ja sitä on käyty joka vaalien jälkeen. Ja joka vaalien jälkeen jotkut pettyneet miesehdokkaat ja äänestäjät ja puolueaktiivit purkaa somessa omaa tuskansa siihen, että miten tämä voi olla näin vaikuttaa. Ja Touko Aalto lähti väärän sukupuolen takia. Plus sen takia, että hän oli Kehä Kolmosen ulkopuolelta ja astui tykkäämään jääkiekosta. Niin siinä on sellainen kombinaatio, että se ei kerta kaikkiaan. Antero Vartija sieltä lähti jo paljon aikaisemmin, veikkaan, että hän haistoi. En mä oikein tiedä, minkä takia toi Atte Harjannekkaan siellä on, että hän on ilmiselvästi kokoomuslainen. Että mitä se vihreässä tekee? Niin, vaikea ajatella. Tosin tästä sanotaan, nyt kun jälleen kerran sanon, kun on viestinnän asiantuntija, niin nyt ruoskasen vähän omia puoluetovereita silleen, että kun oli tämä ministerivalinta, vihreillä ja Atte Harjanne sitten sai yhden äänen ja oletettavasti se ei ollut edes häneltä itseltään versus 60 ääntä tai mitä sillä jaettiin. Tulos sinällään niin hirvittävän huolestuttavaa ottaen huomioon, että Atte on niin maanpuolustushenkinen, NATO-myönteinen, ydinvoimamyönteinen, markkinatalousmyönteinen. Et eli kokoomuslainen. Niin, sillä ei saa kuin yhden äänen tuolla vaalissa. No ok, strategiset asiat voidaan ottaa huomioon ja ei siinä, mutta ihmettelen siis omien puoluetovereitteni, tai pitäisikö sanoa puolueystävieni, reaktiota siihen, että aika rumasti niin kuin lähdettiin nokittelemaan ja vetämään kyynärpäällä. Niin kuin, että mä jotenkin ajattelen asiaa silleen, että jos me haluttaisiin Atesta meille hyvä kansanedustaja tai hyvä kokoomuslainen, mitä hän eittämättä olisi, ja hän on siis erittäin hyvä myös vihreässä poliitikkona, niin, ja edistää mun mielestä hyviä asioita. Niin voitaisko me olla pikkusen enemmän avosyli, eikä niin, että sitten ollaan niin kuin tälleen näin tuolla somessa, että Atte, että näet pärjää siellä, että tuu tänne, ja silloinhan ihmisellä tulee defenssit niin kuin päälle, että en tietenkään tule tommoseen porukkaan. Joo, juuri näin. Ja siis toki täytyy kunnioittaa Harjanteen solidarisuutta, että hän hirveästi Twitterissä sanoi, että kaikki on ok ja tämä on ihan ok, ei tässä mitään hätää ole, mutta eihän hänellä muuta vaihtoehtoa ole. Ei tietenkään. Toinen vaihtoehto on tietenkin tunnustaa se, että Tämä ei ole mun juttu, siirtyy kokoomukseen, mutta... Niin, no tämä on itse asiassa hyvä alleviivaus sille, että minkälaista niin joukkuepelihenkeä politiikassa väistämättä niin tarvitaan. Että kaikkia taisteluita nämä et voi voittaa, ja jos nämä jokaisesta otat hemmetisti ittees, niin näet voi pärjätä politiikassa. Mm. Se on, varsinkaan puoluepolitiikassa se on ihan selvä asia. Mutta tämä on mun mielestä siis se, mitä mä haluaisin, että suomalaiset ymmärtää, on se, että miten syvällä vasemmalla Suomi keskimäärin on. Mm. Tämä on siis niin vasemmistolainen maa, ja läpeensä, niin kuin, no sosialismi on ehkä vähän liikaa sanottu, mutta se on pehmeää sosialismia, jota kutsutaan hyvinvointivaltioksi. Kun mä kuuntelin just ennen tätä jotain Ylen radiolähetystä ja muutamia podcasteja, niin mä ymmärsin, että nämähän on jumalauta vasemmistoliiton puolueohjelmaa, mitä ne lukee ääneen siellä. Se niin kuin retoriikka, jota vasemmalta tulee, se on äärimmäistä välillä. Se on todella äärimmäistä. Ja pienikin, siis ihan normaali markkinaliberaali äänensävy kuulostaa siinä kentässä äärioikeistolaiselta. Sitä kutsutaan alt-rightiksi, miksikä älyttömyydeksi. Vaikka se, niin. No, mutta tämä on taas tätä uuskielistä niin kuin sanoja uudelleen määritellä. Mutta tämä on ihan hyvä esimerkki esimerkiksi Yle, että sieltä voi käydä laskemassa, että montako feminististä radio tai TV tai mitä liian produktiota siellä on. Ja sitten, että montako miesasia tai montako niin kuin kapitalistista tai markkinatalousmyönteistä, niin kyllä ne on aika brutaalit ne luvut. On kyllä. Joo, kyllä. Ja jos laskee, no Ylen kolumnistit esimerkiksi, se on aika hyvä. Niin edelleen yksi näkyy. Suosituimpia YouTube-videoita, niin silloin kun tuossa viime vuonna ruoskasin ja laskin niitä. Mutta siis onhan se, oikeastaan tästä saadaan hyvä aasinsilta tähän Elokapinan rahoitusskeemaan ja siihen, kun poliisi nyt on konfiskoinut nämä, tai takavarikoinut nämä, onko se Elon Vaalijat ry on se heidän niinkö tausta niin on se varainkeruuta varten tai mitä tehty ja nyt on 20 tonnia on jäissä ja poliisi epäilee, että on kerätty väärin tarkoituksiin. Suomen lain mukaan ei saisi laittomaan toimintaan tai mihin tahansa, mikä tietysti nyt ihan sinällään ymmärrettävää, mutta ehkä niinku tätä niinku Suomen sosialistista alavirrettä alleviivatakseni, ja tämä liittyy myös tähän Marin kohuun ja tähän kulttuurialaan ja veikkaustukiin ja kaikkeen muuhun, niin meillä on siis riita siitä, että kun ihmiset ei häviä riittävästi pelikoneisiin rahaa, jota Veikkaus tulottaa, sit tulottaa niin kuin instanssien kautta niin sanotulle kansalaisjärjestökentälle, niin siitä nyt riidellään. Sitä varten otetaan laina. Ja sama homma, Elokapinan rahoitus, nyt sitten Maanystävät ja Luontoliitto on ilmassut tukensa Elokapinalle, ja nämä molemmat saa julkista rahoitusta.
Ja tuota, et meillä on tämmöisiä kummallisia bulvaanijärjestöjä tuolla, jotka ajaa sitten tämmöisiä vaikka vasemmistolaisia agendoja ja sieltä valuu sitten koko ajan rahaa. Sama homma kuin tämä Nasima Razmyarin juttu, että bulvaanijärjestöjen kautta kyllä menee veikkausrahaa ja ne menee puolueilla ja kaikille. Tämä on ihan niin kuin pöristä. Kun se hölmössä on se, että tässä maassa täytyy, että jos sä ehdotat, että otettaisiko ihmisiltä vähän vähemmän heidän omaa rahaa tähän niin sanottuun yhteiseen pottiin, niin se on pöyristyttävä ehdotus. Se on semmoinen, että nyt jumalauta, alahan perustella vähän paremmin, mitä oikein tarkoitat. Ja toiseen suuntaan se on täysin itsestään selvä. Totta kai me otetaan enemmän. Että ei ole ongelmaa. Kyllähän veropohjaa voi aina tiivistää. Ja se vielä tästä sosialistinen perusvire näkyy mun mielestä elokapinassa hyvin sen valtavan laaja yleinen hyväksyntä, joka koko ajan joka puolelta tulee, siis professoreilta, Yleltä, niin kuin kaikki koko ajan pyrkii kääntämään sitä, no mutta kun hyvän asia on se nyt kumma, että ei saa mieltään osoittaa ja eikö nyt jumala. Ja kun on antikapitalistinen agenda, niin sitten se on jotenkin semmoinen, se on, kaikki hyväksyy. Se on jotenkin tosi hyvä. Kyllä, tulipunainen sydän sykkii siellä oikein ihanasti. Ja sitten tosiaan, kun lähdetään katsomaan, että mitä elokapina haluaa, että mitkä olisi nämä tavoitteet, niin aika tiukka hiilineutraaliustavoite, ja sitten kun kysytään, että no miten tähän päästään, niin ei siihen ole niin kuin mitään vastauksia. Tämä on viestinnällisesti nimenomaan jälleen jännä juttu. Et kun mä oon monta kertaa penännyt, että mitkä ne keinot on. Et ne, jotka vaatii tiukimpia hiilineutraaliustavoitteita, ja mun mielestä on hyvä, että ympäristöasioihin kiinnitetään huomiota. Tämä on hyvä, että on jonkinlainen niin kuin fossiilisesta irtautumisen aikataulu. Siinä ei mitään ongelmaa. Mutta jos tämä on tämmöinen huutokauppa, että no 2045 ja onko muita tarjouksia, 2035 ja sieltä Espoon okittaa 2030 ja sieltä tulee elokapinalta 25 ja voittaja ja siitä kolme. Joo, kuka tiukimman aikataulu esittää, se olikin niinku paras ihminen. Ja sitten kun kysytään, että miten nämä oikein toteutetaan, niin sitten näette elokapinalaisten ja Fridays for Future ja kaikki muut tämmöiset niinku modernit teiniliitot on silleen, että ei meidän tarvitse tähän mitään keksiä. Vaaditaan poliitikoilta näitä. Niin. Eikö ole keinoja? Siis mulla vertautuu tämä tähän, että mä menisin onnettomuuspaikalle ja siellä on ihminen, jota pitää elvyttää. Menisin hyppimään tasajalkaa sen rintakehälle ja nyt mä elvytän. Ne toimet tappavat enemmän kuin se mun. Tavallaan hyvä tarkoitus ei riitä, jos mun keinot on ihan käsittämättömän. Näin. Kyllä. Ja nimenomaan päinvastaiseen suuntaan, että kun tässä näissä järjestöissä aina vaikuttaa semmoinen vanhakantainen degrowth-ajattelu, jossa niinku kapitalismi lopetetaan, saavutetaan jonkinlainen sosialistinen järjestelmän muutos ja ihmiset palaa taas niinku jonnekin agraariyhteiskuntaan, jossa niinku omat porkkanat ja perunat viljellään omalla maalla. Ja sitten kaikki on yhtä suurta perhettä ja rakastaa toisiaan. Kaikki on tosi tyytyväisiä, kun tarvii enää käydä töissä ja siis kaikkea tämmöistä. Ja sitten kun katsotaan, että miten se niinku reaalisesti vaikuttaisi meidän yhteiskuntaan, niin meidän PKT romahtaisi, meidän niinku julkisiin palveluihin käytettävissä olevat tulot romahtaisi. Ja käytännössä me ruvettaisiin taantumaan yhteiskuntana. Aivan, joo. Ja sitten kun tätä yrittää kertoa, että ymmärtäkää rakkaat ystävät, että sen takia länsimaissa ympäristöhaitat vähenee koko ajan. Meillä on enemmän ja enemmän mahdollisuuksia käyttää niinkö hyvinvoinnin ja ihmisten sijasta niinkö ympäristösuojelemiseen sitä rahaa. Et sen takia kehitysmaissa lasketaan kaikki paskavet lähimpään vesistöön. Ja ei ole rahaa infraan. Jep. Niin. Ja ihmisillä menee kaikki energia hengissä selviytymiseen ja sairastamiseen ja kaikkeen muuhun, mistä me ei täällä tiedä yhtään mitään. Et jos me otetaan isoja askelia kohti niitä maita, niin meidän ympäristösuojelu vääjäämättä taantuu koko muu yhteiskunnan mukaan. Niin tässä on siis, se on ihan sama millä nimellä sitä kutsutaan. Vihreä siirtymä on kaunis kiertoilmaus sille, että voidaan ottaa ihmisiltä vähän enemmän rahaa pois. Ei siinä ole mitään sen kummempaa, että se vetää puolensa vasemmistolaista ajattelijaa, että taas löydettiin yksi keino, millä voidaan puuttua markkinoiden vapaaseen toimintaan ja ottaa ihmisiltä pikkusen tänne yhteiseen kassaan. Yeah. Mutta termihän on pirun hyvä. Oh. Vihreä siirtymä. Jälleen kerran vasemmistolta tulee niin kuin loistavaa kontenttia. Erittäin hyvä, koska jos sanottaisiin ihmisille, että hei, nyt teidän kaikkien verot tulee nousemaan, sähkölasku tulee nousemaan, miltä tämä kuulostaa? Niin. Joo, ei se ehkä menisi läpi. Jokaisessa yhteiskunnallisessa keskustelussa, minkä käy, niin tämä uuskielinen niin termistön määrittely tulee jälleen vastaan. Ja vihreät jo niin puolueena on aivan oivasti siinä mielessä onnistunut, että kaikki, mitä esimerkiksi koulujen oppikirjoissa on. Ennen se oli ekologisuutta, nykyään se on vihreää. Kaikki, mikä
supposedly on hyväksi ympäristölle tai luonnolle, on aina vihreää. Kaikki kyllä on brändätty vihreäksi, niin ei mun mielestä ole hirvittävän yllättävää, että iso osa nuorista, kun heille puhutaan koulusta asti siitä, että kaikki on vihreätä, kaikki hyvä on vihreätä, kaikki luonnonsuojelu on vihreätä, niin sitten he poliittisen heräämisen kynnyksellä katsoo, että mitä puolueita, että täällä on vihreä. Niin, se asia tämä on varmaan hyvä. Muuten tosi hyvä puolue. Olisiko hyvä, jos olisi vihreät teloitukset? Vähän niin kuin hyvinvointialueet ja mitä näitä nyt te annat. Joo, mutta tähän liittyy siis tällaiseen tietyllä tavalla siis suomalaisen julkisen rahan yliopistokoulutus ja yhteiskuntatieteellinen humanistinen tiedekunta, josta loppujen lopuksi opettajat ja kaikki tulee putkahtaa ulos. Se on ideologinen koneisto, joka myllää näistä ihmisistä tai jauhaa tietyn punavihreän ajattelun heihin sisään. Ja sitten ne putkahtaa sieltä ulos. Nyt he katsovat, että jaha, mihin sitä menisi journalisteiksi, sitten mennään valtion virkamiehiksi ja semmoisiin paikkoihin, joissa ääni kuuluu. Ja sen takia tämä on täynnä sitä vihervasemmistolaista, aikatulipunaista retoriikkaa jatkuvasti. Ja se on nerokas koneisto, mutta se on osa hyvinvointivaltiota. Älä tule kyseenalaistamasta. Niin. Mulla on tästä loistava esimerkki. Mähän siis valmistuin filosofian maisteriksi joulukuussa 2020, 15 vuoden jälkeen. Ei kun sori, 25 vuotta mulla meni yliopistolla. 25, joo. No niin, siinä on filosofian maisteritten matematiikka. Pikkusen mennyt, vähän venähti. Mutta anyway, korona-aikana ajattelin, että no hitto, tehdään ne paperit pois. Ja mun sitten piti urakoida kasaan semmoinen, mitä gradu plus joku 40 opintopistettä, sanotaan 4. kuukaudesta jotain, oli vähän kiire. Ja sitten mä katsoin, että mihinkäs nimistön tutkimuksen alan tutkimuskirjallisuus on mennyt. Ja sehän oli aika vahvaa intersektionaalista feminismiä siellä, että siellä esimerkiksi analysoitiin kadun nimiä, että keiden mukaan näitä on nimetty. Ja sitten tavallaan sit ongelma on se, että kun Suomessa on ollut vain miespresidenttiä, jos ajattelee kuolleet presidentit, niin kaikki kuolleet presidentit on miehiä, niin sitten päiviteltiin, että kun ei ole naisten nimiä, siis tälleen. No mulla oli kiire, joten siis tässä oli kaksi reittiä, että joko mä lähden tekemään aika kriittistä esseetä, ja me tiedetään, mitä olisi käynyt, ne olisi todennäköisesti hylätty. Joten mä lähdin tekemään intersektionaalisia esseitä. Okay. Ja juman kautta mä sain hyviä arvosanoja. Eikä. Joo. Ja sitten se yksi kohta, missä mä kritisoin, mä analysoin Hämeenlinnan kadun nimistöä. Ja mä yritin puolustaa sitä, minkä takia tietyt miehet ovat ansainneet oman kadun. Irvin Goodman esimerkiksi. Että okei, hän on mies, mutta hän oli myös syrjäytynyt ja alkoholismiin nuorena kuollut. Niin mä sain siitä hirveästi, mä sain kommentteja sieltä, että tää ei ole ihan hyvä analyysi. Ja siitä tuli vaan kakkonen. Kyllä. Täh. Sehän on, ei jumalauta. No mutta siis yhteiskuntatieteen omaisten, ei ne ole kiinnostuneita, miten johtopäätöksiin päästään, vaan se menee niin, että ensin päätetään johtopäätös, joka on se, että naisia sorretaan. Ja sen jälkeen sitten mietitään, millä ihmeellä tämä perustellaan. Kyllä se jotenkin se aina löytyy se logiikka. Siis mä oon jo toisen kerran pöyristynyt tämän päivänä, ja tämä jumalauta on ollut totta. Mutta näin se oikeasti meni. Ja siis ei mitään, siis ne oli ihania opettajia siellä ja näin, mutta kyllähän mä ymmärrän, hekin menee aikamoisen mankelin läpi. Ja mä itse en ole ikinä kokenut, että mua jotenkin alistaa se, että Hämeenlinnassa on Paasikiven katu ja joku. Mutta tämähän on, siis mä tiedän, kun mä haastelen professoreita melkein joka päivä, Uutisaamussa ja sitten myös tällä omalla Tube-kanavalla. Emeriittus ei tarkoita sitä, että, no okei, se tarkoittaa muodollisesti sitä, että on jäänyt eläkkeelle, mutta tosiasiallisesti se tarkoittaa sitä, että tämä professori voi alkaa puhua totta. Koska siihen saakka se on puhunut sitä, mitä yliopistolla pitää sanoa, ja sitten se pääsee eläkkeelle, niin nyt se rupeaa puhumaan tosiasioita. Kuunnelkaa, mitä emeritukset sanoo. Ne sanoo niin kuin asiat on, ja sitten tämä niin sanottu vallassa oleva sukupolvi professoreita sanoi, että joo, ne on emerittus hörähtäneet. Vanhoja höppäneet. Kunnes ne itse pääsee emerittuksiksi ja alkaa puhua totta. No, tämä jotenkin sai semmoisen valaistumisen tavallaan aikaiseksi. Mä oon ehkä tästä joskus puhuttu aikaisemminkin, mutta se, että mikä ero on niin individualistisen ja kollektivistisen maailmankuvan välillä, että kollektivistit on luonnostaan hyviä verkostoitumaan, koska no, he ovat kollektivistisia. Ja tällöin tapahtuu sitä, että sen takia vasemmisto hoitaa niin tiivisti. Siksi heillä on satoja pulvanijärjestöjä tuolla kansalaisjärjestökentällä ja muuta. Saunailtoja kavereille. Jep. Ja oikeistolaiset on enemmän individualisteja, niin he ei ole verkostoitunut niin hyvin. He keskittyy omiin yritystoimintoihin tai muuten vain, ja tämä niin aika hyvin näkyy siinä, että sitten
vasemmistolaisesti ajattelevat opiskelee esimerkiksi aineita, josta pääsee helposti julkisiin virkoihin, ja sitten he miehittää instituutiota siinä, missä taas oikeistolaiset toimii yksityisellä sektorilla, joka on tällä hetkellä käytännössä täysin julkisen sektorin niin kuin kuristusotteessa. Rakenteellinen epäkohta. Joo, kyllä, ajattelen, mutta tämähän jo... Joo. Nämä rakenteelliset jutut, nämä on varattu vain naisille. Ja siis mä kuuntelin vähän aikaa sitten Freakonomicsin, se on siis taloustieteilijöiden tämmöinen podcast, erittäin hyvä, se on populaaria näin. Niin mä en muista, kuka se Viron pääministeri oli, joka tuli silloin, kun Viro itsenäistyi Neuvostoliiton 92. Se oli ihan niitä ensimmäisiä pääministereitä, joista tuli myöhemmin toistamiseen sitten pääministeri vielä. Niin Viron bruttokansantuotehan on siis räjähdysmäisesti kasvanut viimeiset 30 vuotta, ja se tulee menemään Suomesta ohi seuraavan 20 vuoden aikana. Mm. Niin se, mitä tämä pääministeri kertoi omaksi strategiakseen silloin, kun Viro itsenäistyi, oli se, että hän päätti, että aletaan kuunnella sitä miestä, jota Neuvostoliitossa vihattiin kaikkein eniten. Ja se on Milton Friedman. Ja Milton Friedman, Milton Friedmanin opeilla, eli siis brutaali, kapitalistinen, vapaa markkinatalous ajetaan melkein tappiin, saakka niin kuin Thatcheriläinen politiikka. Ja sillä ne on sieltä noussut. Yeah. Täsmälleen sillä. Tämä liittyy vähän semmoiseen niin kuin koko yhteiskunnan eetokseen mun mielestä. Suomalaiset, mä en muista missä me puhuttiin siitä, mutta siis suomalaiset pelkää tulevaa. Suomalaiset pelkää sitä, että entä jos ne jää työttömäksi? Entä jos tulee joku häiriö tähän elämään ja muut? Vasemmisto pelottelee koko ajan ihmisiä, että jos meillä ei ole just tätä tiukkaa sääntelyä, tai jos me ei oteta näin paljon velkaa, niin jollekin käy köpeilösti, tai joku kuolee, jollekin ei jostain hoitoa ja näin päin pois. Suomalaiset pelkää tulevaisuutta aivan niin kuin kuollakseen, ja se opitaan jo niin kuin siellä päiväkodeissa ja koulussa, missä kerrotaan, että niin kuin hyvinvointi syntyy verotuksesta ja muuta, ja sen takia missään nimessä veroja ei koskaan saa alentaa. Ja Virossa on ponnistettu, ok, heidän historiansa on jokseenkin brutaalimpi siellä Neukkulaa satelliittina ja sen painostuksen alla, mutta he ponnisti niinku enemmän tai vähemmän puhtalta pöydältä, ja he on saanut nytten, siis että Itä-Euroopassahan vihataan kommunismia paljon. Jos nämä meet jonnekin, me käytiin Bratislavassa pieni miesten reissu heittämässä, niin siis ei niitä nuoria kiinnosta mikään tämmöinen vasemmistoajattelu pätkän verran. Ne tietää tasan tarkkaan, mihin se johtaa. Yeah. Kyllä, Ja siellä on siis toivo, siellä on se toivon narratiivi, että jos me pidetään tämä meidän kulurakenne kunnossa, niin ihmisillä koko ajan elämä paranee, hyvinvointi, elintaso koko ajan nousee, ja uudella sukupolvella on koko ajan valoisammat ja valoisammat tulevaisuuden näkymät, ja täällä ollaan sitten taas semmoisessa niin kuin hitaassa luisussa alas. Joo, ja mitä tulee vielä tähän valtiokoneiston tuottamaan uuskieleen ja disinformaatioon, niin sehän toimii näin, että ensin meillä on yliopistolaitos, joka on julkisesti rahoitettu, jossa opetetaan kaikenlaista huuhaata, kuten sitä, että on useita sukupuolia. Sen jälkeen nämä ihmiset valmistuu sieltä sukupuolen tutkimuksen professoreiksi, ja sitten samassa yliopistossa opiskelleet toiset ihmiset valmistuu toimittajiksi, jotka menee Yleisradioon julkisella rahalla töihin. Ja sitten nämä toimittajat haastattelee näitä disinformaatiota tuottavia professoreita ja julkaisee sen sellaisenaan. Ja nyt sitten ihmiset lukee, että ahaa, että kaksi sukupuolta kun onkin huuhaata, jaahas, okei, näinkö se menikin. Tämä on valtava disinformaatiokoneisto, joka on Suomen valtion raho ylläpitämä ja meidän kaikkien rahoittama. Yeah. Se vaatisi vaan tarkempaa yksilöintiä, että puhutaanko nyt biologisesta sukupuolesta vai koetusta, identifioidusta. Tässä ei ole mitään epäselvää. Tämä on yksinkertaisin mahdollinen asia. Meillä on biologinen sukupuoli, jota on kaksi kappaletta, ei enempää, ei vähempää, ja se on samanlainen fakta maailmassa kuin se, että on aurinkokunnassa aurinko. Se ei muutu, vaikka muutettaisiin auringon nimeä toiseksi, niin edelleen siellä on vain yksi aurinko. Ja sitten on sukupuolikokemus. Niin. Nämä kaksi asiaa. Meillä on sukupuoli, ja sukupuolikokemus, olipa se mikä tahansa, se ei vaikuta ihmisen sukupuoleen. Mikään ei vaikuta ihmisen sukupuoleen. Me voidaan vaikuttaa ihmisen fenotyyppiin muuttamalla ilmiasua, rakentamalla rintoja ja kiveksiä ja poistamalla niitä ja partaa ja sitä sun tätä. Primäärisukupuoli ei muutu koskaan miksikään. Siinä se on. Se ei millään tavalla epäselvä asia. Ainoastaan epäselvyyksiä tuottaa se, jälleen vasemmiston uuskieli, että he pyrkivät kutsumaan sukupuolikokemusta nimellä sukupuoli. Mm.
Pitäisikö se olla sukupuolikokemuksen tutkimuksen professuuri? Koska esimerkiksi, sehän, niin, koska sukupuoli-identiteettien tutkimukseen. Niin, mun mielestä hämmentävä, että kun tämä asia oli mulle niin jo vuosituhannen taitteessa ihan selvä, niin yhtäkkiä tämä koko keskustelu lähti aivan kummille jengoille, niin kuin, että piti jotenkin päästä hämärtämään näitä tosiasioita. Että kun meillä on käyttökelpoiset termit, niin käytetään niitä, mutta jostain syystä juuri nämä sukupuolen tutkimuksen professorit ja näennäiset asiantuntijat, niin on sitä mieltä, että nämä voidaan niin kivasti laittaa samaan pakettiin ja sitten niin kaikki näyttää tosi epäselvältä. Se mitä tässä sanotaan, että tämä on hirveän, sukupuoli on dikotominen asia, on koiraa tai naaraita, ja sukupuolikokemus on sitten mitä tahansa. No nyt sitten sanotaan, että niin, mutta kun sukupuolta voi kutsua, sitä käsitteellä voi viitata muuhunkin kuin sinne biologiseen sukupuoleen. No sitten okei, viittaa sillä sitten muuhun kuin biologiseen sukupuoleen, niin sen jälkeen joudut selittämään, mitä ovat koiras ja naaras, kun kerran eivät enää sukupuolia. Niin, no mutta voihan ne olla silloinkin, se ei ole se pointti, mutta silloin sitä määrittelyvapautta on niinkö rajattomasti käytännössä, eihän niinkö sukupuolikokemus on sukupuolikokemus. Tällä logiikalla me voidaan sanoa, että maa on litteä, koska nyt juuri tarkoitan litteällä eri asiaa kuin mitä yleensä litteällä tarkoitetaan. Joo, tarkoitan sillä pyöriä. Ei, mutta selkeät termit. Ei tässä, niin kuin, kun sanotaan, että tässä ei ole mitään epäselvää, niin tässä on paljonkin epäselvää, mutta jos tämä käsiteltäisiin, niin kuin käsitteitä on normaalisti käytetty, niin tässä ei olisi mitään epäselvää. Joo, siis kysymyshän on siitä, että kun havaitaan uusi ilmiö, mä ymmärrän, että tutkimuksessa yhä tarkemmin on havaittu, että hetkinen, että se kokemus todella voi olla aika monenlainen. Mm. Se on niin kuin jotenkin nyt vasta ehkä tiedostettu. Mutta aina kun havaitaan uusi asia, sille pitäisi olla uudet sanat. Just näin. Se on se, että tavallaan ei voida ottaa vanhoja sanoja ja muuttaa niiden merkitystä, mutta, koska sitten me käytetään niitä eri tavoin. Mutta eihän se ole uusi asia. Kyllähän nyt transihmisten olemassaolo ja sukupuolidysforia on tiedetty vuosikymmeniä. On, mutta nyt se on tullut vasta tapetille. Nyt se on ikään kuin uusi asia, ikään kuin suuren yleisönkin silmissä. Niin se on ollut aika pieni akateeminen nise, missä sitä käsitellään. Niin. Nyt sitä käsitellään niin valtavirta. Niin, lääketieteessä se on kyllä tiedetty jo ajat päivät sitten, niin, että ei siinä sinänsä mitään uutta niin ole. Että nyt se, mitä pyritään tekemään, on se, että tämä sukupuolidysforia, eli päänsisäinen kokemus, olisikin nimeltään sukupuoli. Niin, ja se on se ongelma, että kyllä vanha sana muutetaan vastaamaan uutta merkitystä. Ja sitten yhtäkkiä me jakaudutaan, kun meille eri sanat tarkoittaa eri asiaa. Tämä tarkoittaa, että meillä ei ole enää niin yhteistä käsitystä edes kansana ja kielenpuhujana. Niin. Mutta se, mitä mä tässä tajusin vähän aikaa, niin tämä uuskielen muovaama harhainen todellisuus on levinnyt niin pitkälle, että kun sanoo ääneen, että sukupuolia on kaksi, niin se hätkähdyttää. Hetkinen. Niin, koska ihmiset miettii, että tarkoittaa se sitä sukupuolikokemusta, ja sukupuolikokemuksia on enemmän. Ja sitten nimenomaan ei taju. Sanoisin näin, että kokemuksia on enemmän. Niin. Siis kokemuksia on aina enemmän. Ei se millään lailla niin kuin... Mutta toisaalta tämä on vähän samanlainen, kun joku sanoo, että veroja pitäisi alentaa, niin sitten että haluaako se lopettaa peruskoulu. Niin. Haluatko tuhota Suomen? Joo, miksi haluat siis tuhota? Niin, pitääkö ihmisten antaa kuolla kadulla? Joo, kyllä. Okei, hyvä. Oliko teillä vielä jotain sanottavaa, jos haluatte kenties edes sanoa suoraan vielä jotain? Niin... Mitä pitää sanoa suoraan? No siis, näin haluan nyt sanoa suoraan. Meidän miekkailua harrastavien määrärahoja pitää korottaa, ja mun mielestä urheilusta pitää erikseen osoittaa momentti miekkailijoille. Mm. Okei, no mä haluaisin sanoa suoraan vähän vastavetona tälle karikoidulle esimerkille, niin mä taas haluaisin suoraan, että kaikki ampumaurheiluunkin laitetut urheilutuet ja kulttuurituet ja muut lakkautetaan, mutta annetaan meille ampumaurheilijoille paremmat mahdollisuudet lainsäädännöllisesti ja vaikka ympäristölainsäädännöllisesti perustaa ampumaratoja ja annetaan niinku paremmat mahdollisuudet harrastaa meidän omilla rahoilla. Hyvä, kiitos tästä. Kiitos.